Ottaa Byströmin mukaan viivalta. Sitten Puljujärvi. Keskustaa Lammikko. Laukaus ja mikä laukaus! Aivan ylä! Aina vajaa 10 sekuntia rangaistusta jäljellä. Kärpät saa kuvion kuntoon. Mikko Niemelä laukoo! Ja se muuttaa suuntaa! Ja paukkuu alana! Pistää kiekon. Jesse Puljujärvi hakee paikan laukoon ja 3-0! Seuraava ruotsalainen kuti tulee maskia on ja se on 4-0! Toinen ylivoimama. Ei tule vetoa, mutta jäähy on jälleen tulossa. Se on tulossa pelikanssille. Mihkali Teppo pistää ja Piita painaa Kosken korvan omeen. Maalin sultamme ja Oskari Parviainen tilanne ja nyt Parviainen joutuu ottamaan sitten ensimmäisen omiin. Laidalta pyörällä liikkeelle. Takaisin Puljujärvi. Juho Lammikko ja siitä tulee. Tuleepa tyylipuhdas. Tällaista leipomista tulee Mika pyörällä. Pyörällä pelaa loistavan paikan ja siitä tulee lisää. Sitten uuteen yritykseen. Kärpät on voittanut 9 viimeisintä runkosarjassa, mutta ei tule 0.